Hyvää päivää. Minä olen Peti Häppinen, yhteisöhallinnon ja yhteisöllisen viestinnän asiantuntija. Viime päivinä on tapahtunut 2 iskua helsinkiläisiä ja suomalaisia homoseksuaaleja kohtaan. Ja molemmissa on osaltaan kysymys tekijästä, jota minä kutsun alteraatiostressiksi. Yhteiskunta on muuttunut viimeisen 100 vuoden aikana rajusti. Se on muuttunut nopeammaksi kuin useimpien ihmisten omaksumiskyky on. Aikaisemmin se, mitä me opimme ensimmäisen 14 ikävuoden aikana, oli noin 90% kaikista siitä tiedosta, mitä me koko ikänämme tarvitsimme. Kaikki muutokset, mitkä tapahtuivat, olivat hitaita. Ne tapahtuivat vähitellen rakentamalla, tekemällä työtä. Ja niihin ei syntynyt tunneperäistä sidettä. Ja nopeat muutokset olivat aina katastrofeja. Ne olivat nälkä, halla, maanjäristys, tulipalo, sota. Kaikki tällainen, joka muutti hyvin nopeasti niitä olosuhteita, joissa elimme. Ja kun nykyään ihminen joutuu opiskelemaan kenties 3 tai 4 ammattia elinaikanaan, muutosvauhti on huomattavasti suurempi kuin ihminen biologisesti kykenee omaksumaan. Toki tässä on henkilökohtaisia eroja ja tämä vaikuttaa juuri näihin iskuihin homoseksuaalia kohtaan. Eräiden ihmisten on erittäin vaikea sopeutua muuttuviin olosuhteisiin. Ja tähänkin on biologisia tekijöitä. Yksi niistä on pienimunaisuus. Ja juuri tässä homoseksuaaleja vastaan tapahtuvissa iskuissa pienimunaisuus on ollut tärkeä seikka. Näillä iskeillä ilmeisesti on niin pieni muna, ettei reikää siihen mahdu. Tämä aiheuttaa taas sen, että munoista erittävä virtsa kerääntyy ensiksi virtsarakkoon ja virtsarakosta se etsii uuden tien selkäydinkanavan kautta. Se avautuu sitten suoraan aivoverenkiertoon ja seuraa niin sanottu uriensis encephalitis eli kusipäisyys. Toinen vaikuttava tekijä on kireä esinahka. Tässä tapauksessa esinahka kiristää suoraan kulmavallin yläpuolelta, tästä näin, ja se aiheuttaa tukahdettuja raivon tunnetta, ja joka purkautuu sitten, niin kuin saattaa kuvitella tällaisessa tapauksessa, jolloin potilas kärsii uriensis encephalitisista ulospäin tapahtuvana vihareaktiona. Tässä tapauksessa niin kovin paljon ei ole tehtävissä. Ympärileikkaus, joka tapahtuu heti leuan alta, voisi tulla kysymykseen. Mutta siinä on tiettyjä sivuvaikutuksia, joita välttämättä potilas ei toivo.